¡Feliz Navidad! Hey, hola Emma, hola Nicaragüasta. Éxito esta vuota. Nicaragüasta joulu vietetä joulupäivänä. Joulu aattona juoda erityistä kumakaakauta. Jouluna syö risiä, salatia ja kalkuna. Sitten avaamme lahjat ja sitten laulamme. Feliz Navidad! Hei, minä olen Martin. Minä tulen Espanjasta. Mitä yleensä vietämme joulu Venäjältä? Me syömme jouluna tavallista ruokaa. Venäjällä jokaisella on lasi, joka on täynnä viinirypäleitä. Odotamme, että kello on 00. Ja silloin täytyy syödä kaikki viinirypäleet minuutissa. Jos onnistut, saat yhden. Toivomuksen sitten katsomme jouluohjelma TV. Ja menemme nukumaan. Yöllä jouluputki laittaa lahjat kuusen alle, aamulla avaamme lahjat. Hei, nimeni on Marcelina, olen Puolasta. Olen 12 vuotta vanha. Haluan kertoa sinulle, kuinka juhlimme joulupuolassa. Ennen joulua leivomme piperkakuja. On olemassa 12 jouluruokaa, kuten borsikeito, kala ja dumplings. Perinteenä on maista kaikki ruokia. Tämä tapahtui jouluaattuna. Joulupuuden jälkeen avaan lahjoja. Lahjat ovat joulukusen alla. Wesołych świąt! Minä olen Aisha, minä olen Pakistanista, minä olen seksemän. Me emme viettä joulua, minä olen itse joulua.